Kyllä, minä se siellä olen peilissä. Minä lähestyin itseni peilin kautta. Nyt minä menen taaksepäin vähän näin. No niin, taas huiskis meni sivuun. Itse asiassa mä nyt kellohan on ihan hirveä sitten, jos lähtee pois, mutta mä oon nyt täällä ollut vähän niin kuin napsimassa tällä koneella, kun mä en jaksanut kutoa, vaikka pitäisikin periaatteessa raaksi kutoa, mutta mä nyt ihan mielenkiinnosta vähän napsin tässä ohi menne. Mitä mä nyt taas poistin täältä ja mistä mä nyt poistinkaan? Miksi muuten mä poistin tosta, kun itse asiassa 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sitten tässä pitäisi olla kyllä niin kuin näin. Ja sitten pitäisi olla kaksi tällaista. Sitten otan tosta pois. Noin tolleen. Sitten mulla voisi olla siellä tuommoiset samanlaiset. Noin. Ja sitten mulla on kaksi tollasta erinäköistä siellä näin. Tämmöisinä ryhmittyminä. Sitten katsotaan näytä. Kangas. Itse asiassa on aika pienellä. Joo. En tiedä mitä siitä tulee. Näytä. Rakenne itse asiassa. Otetaan rakenne takaisin siihen nytten. Ja sitten sitä miettiikin sitä asiaa toisella tavalla. Että siinä niinku itse asiassa näin. Lämpsistä. Joo, en tiedä. Mitä sitten jos sinne, niin on, mä laitan sinne mustia kohtia, mutta jos niitä mustiakin. Niin, en tiedä sitten, jos laitaisi mustia, niin. Jos olisikin se toi, joka tummasi, niin siinä olisikin se musta. Sitten vielä siellä näin. Tuleeko siitä kovin geometrinen, tuleeko? Oho, niin. Meni hutiin, kun mä muistakaan, mikä toisten mahtoo olla. Itse asiassa tässä tulee ihan hirveän näköinen. Itse asiassa tässä tulee ihan kauhean käsittämätön. Tehdäänpä silleen, että laitetaan vaikka tolleen noin. Sitten otetaan tuolta tuommoinen rajaustyökalu näin. Naks. Sitten otetaan sieltä muokkaa ja toista. Kuteen värityksessä täytä loput. Kyllä. Nyt se iski sinne kaikki keltaiseksi. Enhän minä sitten keltaista oikeasti halua. Mä haluan siitä sinisen. Petrolin sinisen, missä tässä. Oho, se on kynä päällä. Tämä on kynä. Kynä käyttöön näin. Sitten otetaan uudestaan tuo rajaus tuolta. Naks. Oho, nyt tulee vähän vääriä. Sitten muokkaa taas tuolta noin ja toista. Täytä loput. Miltäs toi nyt näyttäisi, sen kude olisi musta ja sen loimilanka olisi sininen. Itse asiassa mä en halua siitä oikeasti pelkkää sinistä, kun mä haluan siitä, että siellä on muutakin sinistä kuin toi sininen. Haluan sinne varmaan tuommoista sinistä. Toi ei muuten ole sinistä. Ei se itse asiassa ole sinistä. Tästä tulee. Oho, nyt meni väärin. Niin. Voi jehna. Voi jehna. Tähän toi tekee muokkaa toista. Joo, just se ei tehnyt sitä, mitä mä oletin. Se teki sen kyllä niin kuin noin. Mitäs jos mä otan sinne jotakin muuta, kun mä en muista, mikä toi teki. Onko se toi? Oliko se toi 3/5? Se tarvitsee kyllä olla ihan sama. Voi olisiko se. Mun piti ottaa sinne joku sininen. Mitä taas toi? Toi ja toi. Sitten otetaan nyt uudestaan toi. Se. Muokkaa.
muista. Noin. Jos sitä nyt katsoo, näytä kangas. Joo, esimerkiksi näin. Se voisi olla ihan jänskän näköinen tälleenkin. Nämä tarkoittaa sitä, että näissä kohtaa olisi kolo. Niissä ei olisi mitään lankaa ollenkaan. Näytä rakenne. Pitäisikö se olla tuollaisena kimppuun ja sitten nuo kolot olisi vaan ton kokoiset siinä. Se saattaisi olla ihan fiksun näköinen tolleenkin. Mulla on tosi tuossa kolme eri sinistä. Siltikin, että pitäisikö mun ottaa sinne vielä kumminkin yksi sininen, niin sitten näkisi miltä se oikeasti näyttää. Sitten mulla on myös mustaa. Pistetään silleen, että sinne, pistetään sinne se musta 9. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sininen, turkoosi, musta. Turkoosi, sininen, musta. 1, 2, 3. Ja sitten voi hemmetti, se menee sekaisin. Musta tulisi paikallaan. Sitten otetaan vaikka tota. Se on 44. Se toi on. Toi on. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Joo, sit otetaan se. Mistä se löytyi se? Oliko se toi? Mä en tiedä, oliko se toi, mutta otetaan nyt se kuitenkin. 1, 2, 3. Kaksi, ei se ole ihan toi. Aha, se oli vaaleempi. Se oli varmaan sitten toi. 3, 5, toi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. Joo, no, nyt voidaankin se sitten ottaa naks tosta. Sininen, turkoosi, musta. Sininen, turkoosi, musta. Kopioidaan vaikka tuommoinen kappale. Muokkaa toista. Täytän loput. Okay. Sitten mä katson taas. Näytä. Kangas. Jaha, mulla tää vielä taaskin. Näytä. Näytä tässä vähän pienempänä. Mikä ettei. Näytä rakenne. Mitä mulla täällä oikein on menossa? Täällä on 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sitten on 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Se hyppäs palttin alle. Sitten on 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sitten on 1, 2. Se jatkuu toisen setin. Sitten on palttinoita siellä välissä. Mitäs jos mä teen sinne 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sitten tota. Yka. Sitten se pomppaa toisinpäin. Tämmönen mä voisin vaikka tallentaa tän. Mitähän sille laitais nimeksi? Laitetaan sille vaikka tota noin niin toi. Tääkin on kyllä peilikäs, mutta mikä mistä sitä nyt on? Peilikäs. Peilikäs. 3, vaikka 3 tallenna. Mulla olisi jossakin semmonen. Mitä mulla täällä oli? Ei toi pelkäs. Kokeilua. Otetaan avataan kokeilua. Oli tämmösiä kokeiluita täällä menossa. Mä voisin ottaa tuota noin kumminkin tota. Tätä on uusi.
tiedosto on uusia loimilankoja vaikka 500 ja kuteita olisi 172. Varsin neljä polkusia neljä. Virjo nouseva ok, tuli tyhjää tilaa. Tekään sinne lätkis. Noin meni oikein. Sitten tässä tapahtuu, jos tänne laittaa suoraan, niin sitten tällaista, niin sitten on hyppäsin välistä. Ops. Sitten vaikka tollasen siitä. Ja sitten tolleen päin. Oho, niin väärä. Saksa ei sinne mennä ollenkaan. Ja sitten tonne. Ja sitten jos siitä tuleekin vaikka ykköseltä kakkoselle voi hypätä, mutta ykköseltä neloselle ei voi hypätä. Ei voi hypätä ykköseltä neloselle, se pitää olla jotain muuta. No, mutta täytyy lopettaa, koska tää nyt menee pitkäksi taas tässä kohdassa.